Harmillisesti sieltä kielto ennen puomia ja nyt jännittää, että onko tää keino. Ei oo, se on puomi, tulee vaan, tulee vaan. Älä tule alas sieltä, tule ihan tänne loppuun saakka. Sieltä sitten hylly. Oliko siellä hypyohitus tai mitä siellä sitten tapahtukaan, mutta harmillisesti hyllytettiin siellä peränurkassa. Niin se keino, se on vähän jännittävää kyllä, mutta sitten vuoroon